Tervehdys kaikille. Mun nimi on Markus Lundqvist, mä oon Verkestä ja mun seurana on täällä Maiju ja Jussi. Kertoisitteko vähän itsestänne ja mistä tulette ja mitä teette? Joo, aloitetaan minä. Joo. Eli Vaalimaan Maiju, Varkauden nuorisopalveluilta, eli syntyperäinen varkautelainen ja nyt Varkaudessa myös töissä nuorison ohjaajana. Mun vastuualueena Könönpellon nuorisotilan pitäminen ja siellä nuorisotilatoiminnan järjestäminen. Minä olen Mikkosen Jussi, Varkauden nuorisopalveluiden nuorisonohjaaja ja mulla on puolestaan vastuulla nuorten talon nuorisotilan ylläpitäminen ja suunnittelu. Sitten hoidan osallisuutta ja muutamaa muutakin pikkujuttua tässä työni ohella. Teilläkin taisi työt aika suuresti mennä uusiksi tässä viimeisten viikkojen aikana. Mitä uutta olette nyt lähtenyt tekemään? Aika paljon. Kyllä. Eli tilathan meni kiinni, ovet suljettiin ja sitten ruvettiin miettimään, että mitenkäs muuten me voitaisiin nyt niiden nuorien kanssa viettää aikaa ja kohdata niitä eri ympäristöissä. No ehkä se uusimmat, mitä me ollaan tehty, niin ollaan YouTube-kanavalle striimattu sisältöä ja sitten Discordiin siirrytty virtuaalinuokkariin. Kyllä. Meillä on sinänsä kätevä tilanne, että meillä on tässä talossa tämmöinen nuorisopalveluiden Point Varkaus Studio. Että meiltä löytyy ennestään jo aika hyvää tarpeistoa tämmöiseen video- ja verkkomateriaalin tekoon. Mutta sitten ollaan myös hankittu uutta tätä varten. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen pieni lisähomma, että me myös hoidetaan Varkauden kaupungin striimipalvelua. Kyllä. Oman lisäksi. Kyllä, että nyt striimaamista tulee aika paljon ja videotuotantoa, ja toki meillähän on ollut tämä Point Studio niin kuin käytettävissä, mutta ei ehkä ole sitä aikaa ollut niin kuin hyödyntää niitä kaikkea, niin tämä nyt on niin kuin uudella tavalla niin kuin mahdollistanut se, että nyt me voidaan oikeasti perehtyä ja ajan kanssa katsoa, että miten tämä niin kuin digitaalisuuteen siirtyminen tapahtuu ja mitä se nuorisotyö siellä on. Ja kätevästi pystyy yhdistämään näitä tätä tilatyötä niin sanotusti nyt sen verkkotyön kanssa enemmän. Minkälaista sisältöä te olette YouTubeen striimailu? Nuoret on toivonut, että kokkausta, niin me ollaan tehty lettuja ja sitten pullaa leivottu. Mm. Ja pulossa on mahdollisesti lohikeiton tekoa. Lohikeiton tekoa tällä viikolla, että kovasti niitä kiinnostaa se ruoanlaitto, niin kuin aina blokkarilla, onko ruokaa, mutta nyt ne saa katsoa, kun me tehdään ruokaa ja me syödään se ruoka, niin se ei ole ihan niille kaikkein ihanteellisin ratkaisu, että niille tulee itsellekin nälkä ja himo sitten tehdä lettuja. Sitten me ollaan graffittimaalausta striimattu, ollaan keskusteltu ihan tämmöistä yleistä asioista, niin kuin omille muuttaminen, mikä on useilla nuorilla eessä nyt, kun 9. luokka päättyy tai ammattikoulut alkaa, muuta tällaista. Ollaan käyty tämmöisiä, mitä normaalisti käytäisiin keskusteluja varmaan näihin aikoihin vuodesta, niin sitten tuolla verkon välityksellä. Joo, ja sisältöä tulee aika lailla, mitä myö keksitään ja mitä nuoret vaan meille lähettelee. Mennään ihan sen mukaan. Ja no ainakin varmaan silleen, että kerran viikkoa pyritty ainakin striimaan, mutta nyt tulee kyllä 2 tai 3 kertaa striimattua tällä viikolla, että tulisi sitä sisältöä. Ja myös toki Point chatissa ollaan otettu nyt enemmän vuoroja, sitäkin kautta ollaan sitä kohtaamistyötä tehty anonyymisti. Ja joo. Instagram-liveet, ja niitä on aina nuoret sitten kysely, jos on pari päivää tauko, että milloin livetä taas. Onko teillä ollut jonkinlaista vuorovaikutusta siinä striimien yhteydessä, YouTubessa, chattia tai jotain muuta? Esimerkiksi noissa graffiti-striimeissä ei ole chatti päällä, koska kukaan ei ole siellä vastaamassa, koska maalaajat maalaa. Ja meillä ei ole suojavarusteita olla sitten mukana siellä, kun siellä pitää olla maskia ja haalaria ja muuta. Mutta sitten näissä, missä itse ollaan mukana, sekä kokkailunurkissa että kaikissa muussakin, niin on chatti käytössä. Saa kysyä mieltä pohdittavia asioita ja laittaa terveisiä ja muuta. Kyllä siellä aika paljon sitä vuorovaikutusta on. Niin, että kyllä ne 3-4 tyyppiä, jotka kerran oli katsomassa sitä yhtä aikaa, sitä meidän lettulivea, niin kyllä siellä oli keskustelua ja sitten jopa mietti, että
stalkkaakohan joku meitä tämän, tätä keskustelua, ja sitten kyllä minä näen kaiken. Että tota, sekin oli niille ihan uusi juttu, että millä tavalla me sitten nuorisotyöllisesti osallistutaan siihen chattiin, että puututaan sitten häiriökäyttäytymisiin tai semmoisiin, mutta kun nuoret ei vielä tiedä oikein pelisääntöjä välttämättä chatissa, niin niitä ollaan käyty sitten läpi. Ja liveissä hyvin tota, vuorovaikutus toimii, ja sitä kautta ollaan myös ihan uusia nuoria tota, saatu yhteyksiä kohdattua, niin kuin niin. Tavallaan, mitä ei sitten ihan nuokkarissa välttämättä saisi, tai he ei ole vaikka sitä nuokkarielämässä, mutta he kokevat, että se live on sitten se väylä, mihin on meihin yhteydessä. Ja tuo, mä ainakin olen kokenut, mä olen tehnyt itse semmoisia livejä niin jopa vähän tietyllä tapaa, jotka paljastaa jotain mun omasta elämästä. Samalla jos mä tein tämmöisen luonnossa liikkumiseen liittyvän liven, niin siellä sitten tuli myös niin kuin ihan uutta kommenttia nuorilta, että niitäkin kiinnostaa ja muuta. Joo. Ja sehän on hienoa myös, että muukin kaupunki on päässyt hyödyntämään teidän live-osaamista ja live-taitamusta ja myöskin sitä kalustoa. Kyllä, että, ja saatiin lainaa myös. Varkauden kaupungilla oli tota, videokamera, kun oma kamera huomattiinkin, että oli mennyt rikki aikojen saatossa, niin tuota, yhteistyö toimii, että kalustoa lainataan ja sitä osaamista hyödynnetään täältä päästä. Ja meille vaan tullaan niin kuin sitten, siis Varkauden kaupungin henkilöstö tulee tänne vierailtavaksi aina yksitellen ja heitä haastatellaan ja haastetaan eri juttuihin. Ja tehdään jumppavideoita ohjaajien kanssa ja monenlaista, että koko kaupungille tuotetaan sisältöä, että vauvasta vaari. Ja sitten meillä on se oma kanava, mikä on sitten enemmän nuoriin suunnattu ja sitten sitä meidän kävijäkunta nuoriin tarkoitettua ehkä sisältöä, että kun heillä on niin ikävä sitä nuokkarille tulemista, niin yritetään helpottaa sitä sitten ikävää ja semmoista autetaan sitten sitä tylsyyden sietämisessä sitten, että ollaan aikuiset tukena. Osaatteko arvioida, että jääkö teille jotain pysyvää tästä? Nyt sitten kun jossain kohtaa palataan normaalioloihin, niin mitä teille jää? Kyllä mä uskon, että sekä tuo striimipuoli jää meille kyllä. Joo. Nyt kun ollaan panostettu, ollaan opeteltu, niin sitä ei unoheta. Ja sitten samoin, kyllä mä uskon, että tuo Discord jää jollain tasolla varmasti meidän käyttöön. Joo, että miettii, että siitä kuitenkin siellä Discordissakin ehkä semmoiset ujommat persoonat saattaa myös olla, niin sitten, ja sitten jotka enemmän tykkääkin siitä peliä. Meillähän on jäänyt tämä, niin kuin, toiseksi tämä pelikulttuuri niin kuin, toteuttamatta, mutta meillä on tulossa kyllä niin kuin, lanejakin liittyen syksyyn. Ja sitten muutenkin mä tykkäisin kyllä jatkossakin pitää noita Discord-virtuaalinuokkaria aina silloin tällöin auki. Ja, tai vaikka, miksei vaikka viikoittain joku tietty aika. Varmaan kerran viikossa. Ja just striimit hyvää, liveitä on kivaa pitää. Mä oon nyt hirveästi innostunut liveistä. Siis ihan lähtenyt käsistä tää homma, että aina melkein joka sauma, nyt olisi hyvä aika livettää. Nyt on taas, nyt voisi taas pienen livejä. Se ei tarvi olla just kuin 15 minuuttia se live, niin tota, ei tarvi edes sitoutua kauhean pitkäksi aikaa. Käy vaan morottamassa, että hei, ketäs täällä on, miten menee, saatko koulutehtävät tehtyä ja onko rankkaa nyt, kun pitää olla kotona niin kuin tekemässä koulutettuja ja näin. Niin tota, se voi olla, se livetys jää kyllä päälle ainakin. Meillä alkaa aika kohta käymään vähin, mutta tuleeko mieleen teillä jotain vielä, mitä haluaisitte sanoa tai lisätä tähän keskusteluun, mitä me ollaan käyty? No, minä ehkä haluan vaan sen verran, että toki me ollaan Jussin kanssa sen ikäisiä, että tota, meille tämä on niinku helppo ollut siirtymä tämän muutoksen myötä niinku, ja jotenkin me ollaan paljon oltu valmiimpia ja varppaampia, että miten esimerkiksi livetetään, miten striimataan, niin vielä jotenkin kannustaisin muitakin, jotka vielä miettii jotenkin sitä, että no en mä osaa livettää, en mä osaa striimata, niin kyllä apua löytyy ja mäkin olen saanut ihan tosi hyvin niin kuin apua Verken puolelta, jos on ollut jotain. Ja sitten ihan YouTubestakin löytää tosi hyviä videoita, miten asiat valmennetaan. Ja jotenkin sitä rohkaisua, että kun mäkin olen törmännyt ihan vaan tavallisten ihmisten, mutta myös meidänkin alalla sitä, että mä en ole ikinä livettänyt, musta tuntuu, että en mä niinku pysty siihen tai niinku, että ei jotenkin tuota, niin sit mä vaan olen yrittänyt olla, yritän vaan, kun en edes kerran, onko se oma juttu. Niin se, että en uskalla olla kamera eessä, niin. Ei koe, kun saan olla siinä. Just samalla tavalla sä nuorten eessä olet nuorisollakin, että niin. Ne nuoret on vaan siellä linssin toisella puolella, ei siis nyt kyllä vaan oikeastaan ole.